Oho. Vai vittu. Oottakää mua. Mä tuun. Ei vittu. Planeetat on tuolla! Oi voi vittu. Voi vittu. Mennäänkö? Se on vittu makaroni Se on näkymättömyyksiä, kuka on reunimmalla. Oi voi! Hyppäiskö vaan? Juli! Ja mä noin realle. Joo Juli, vittu sä oot läsnä. Ei vittu. Jos mä painan vielä kerran, mä varmaan lennän. Ihan sama. Älä mene. Älä. Hei. Ui! Nyt. Vittu. Oho. Aha. Eikin. Ei vittu. Mitä tuolla on? Tuolla luola. Ei se oo kiinni. Näitä mut kierrät, ne meni vittu tasaan. Ei se niin pitkä, mutta me mennään honor rolliin. Mut ootte nopeampia muuta vittu. Kilta. Tuo seinä pystyy hyppää. You can't use that here. Vittu. Pajat titit fuck. Minä hypätään sinne. Me pitää sinne alas hei. Pakko mennä sinne niin. Mä tiedät siellä jotain hienoa. Annan valtee. Oi. Ei vittu Joni. Sä kuolit. Isotano. Mä en ees kuollu. Aha. Mitä vittu? Ei vittu venatkaa mua. Saatana. Ei vittu, me päästään johonkin honor rolliin vittu. Kohta Hale. seinästä. Let's go. Ei vittu tänne pääsee. Mä menen inni. Tuo näkyy raja. Mikä toi lentävä juttu tuolla taivaalla? Tuolla on kuin iso kivi vittu. Vittu pitää varmaan sinne lentää. Se vitussa. Se on ylhäällä. Et sä näkät vähän ylemmäs. Tuolla, et sä näet. Tää. Tuolla vittu, ihan vittu pitkä. Joo. Tulet suoraan yläpuolella. Oh. Mennään käydään katso inni. Mä menen sen. Vaikka saa joku hullu bossi vaan tää. Vittu. Ei vittu, ei tää oo mitään. Ei oo mitään vittu, tuolla, tää on ei. köyhää, vittu. Ei mitään niin mullekin meni vähän. Mitä helvettiä? Hyi! Oi kellari jakat. Niin vittu tää aloin vähän. Mitä? Oo. Ei helvetti. Kellari humppaa. Hei mä jäi No mitähän Mikä on? helvettiä? Mä menen yläkertaan nähdään. Vittu. Hei mitä mun Egbertti vetää tuolla? Nyt kun seini. Äkit sulki. Sliippaa läpä taas tää jonnekin vittu. Näin. Ui helvetti. Tää on ku... Mistä on tyhjä? Tää on hylätä tala vittu. Ei Juli. Mä oon aika seksii. Sitten se hullu ku 85 legendaria. Se vaan tää. What the fuck dude? Se on GMA se vittu. Ai vittu, täällä on ihan kuin reunat. Hei mitä pitää kysyä nyt. Vittu toi leijuu ilmas. Oi vittu, mä menen siihen. Ui vittu. Varokaa! Ui helvetti. Perkele, mikä raja. Hypätään. Mä näen maailman raja. Tuo näkyy maailman raja. Tuo näkyy tuolla alhaalla jotain. Mennään kattoo. Mennään oikeesti. Miten vitus tähän pääsis takas? Onks mitään ikäneitä? No tää loppuu tää. Ui. Tää on hyvä. Ui vittu.
tikku! Ei minä pakko mennä kattoo. Ei me ikinä saa selvitä sitä. Vastaa uuteen maailmaan. Ei. Näks kävellä? Mä en näet reunaa. Äläpä. Mistä oot? Tässä näin. Se tornin vieressä. Joo, se on ihan... Ei tuolla joku tikku. Oho, Ihan laja. on selvästi. Mä hyppään tuon tikun. Tämä. Ei vittu. Oi saatana, ei vittu, ei siinä pääse. Ei pääse vittu. Se alkoi menee vasemmalle. Onko oikein? Sit selvii siitä hyppystä, kun... Yritää heroic leap, mutta nyt kun mä... Tulee. Sitten tää tulee uusi semmonen reikä siinä. Siinä on semmonen pikku vapponen, mihin voi vaan Pakko mennä. Vittu, autovalkki! Ei vittu. Saatana! On. Ei vittu, mä lennän. Täällä on vaan valkoista. Mä selvin. Oi mitä vittu, tää on makaronimaailma. Älä liiku vittu. Joni! Ei helvetti. Täällä on vaan valkoista. Spermaa. Niin on. Mäkin selvisin! Ja Joni, maailman laidalla! Ville ruumisto! Ville! God! Vittu venakkaa saatana, venakkaa. Tonne! Uipa! Olkaa hiljaa vittu, tulee ihan paniikki. Ei vittu, tää on vittu sit kuvajonen tätä moottoa, kato. Näin. Katsotaan. Yhti vittu. Mä en voi selviä siitä vittu hyppystä, kattokaa vaikka. Mä voi, viirelle ei voi klikkaa. No joo, mut viirelle voi klikkaa oikeesti. Ville hyppäs... Ei mä usko hyppätään toiselle puolelle. Tulee seinä vastaan, se tiputaan eri monttu. Eli sit tuu, Mä lähden vähän ei etsiä. tuu seinään, jos sä näet sinne kuvalla. Ani kameraan. No mit... Oho, Joni ei oo missään. Wiki vaan. Mullakin on zone, ei mitään. Joo. Teillä on known. Mä lähdin tänne oikealle, niin on. Voi Ei vittu. vittu, siinä paikallaan saatana. Eiks tää mitään Oliko tää täällä? Oi Ville, kato! Oi perkele. Lähde tuonne seinien läpi. Tää ei... Kävi kyllä ikävästi, sanon minä. Rock like a Dungeon Dragon. Rah, like a motherfucker. Rock like a nigga higa. Oh, pullaa. Saatana, tässä kestää 5 vuotta kävellä toisesta puolesta. Tässä voisi olla pullaa vai? Pullava. Miksi Joni kuoli? Oi, voi. Ne on suorat maailma. Otattake juosta. Vitu kauan. Perkele mun perseeksi.